Vai colocar aqui. Sä voit viedä Gaian aina siitä aina. Onko tää jotain villaa? Ja Vaarille. Pehmeitä paketteja. Joo, tässä on sulle. Voitaisiin ottaa semmonen säkki noille. Gaia! Cadê a Gaia? Kyllä se poro oli siellä Milton kuussa. Sä vaan nähnyt sitä. Missä se on? Se oli tuolla. Ilkalle tee joulupukki. Voi, saanko minä nyt sittenkin lahjan? Mä oon ostanut 19 lahjaa, niin mä saan ainakin 2. Ei, Gaia! Ganhou presente, minha nega! Oh, abre! Abre, Gaia! Hyvää joulua. Abre! Joulupukki. Avataanko Gaian kanssa yhdessä? Tuutko sä avaamaan? Kenellehän tämä on? Se on muuten Miltonin. Haluatko avata? Jahas. Oho, mitäs sä sait joulupukilta? Noin. Hyvä. Hyvä. Tässä on noin. Tää on Miltonin joulupukki. O que você ganhou, filho? Qual que é aquele ali? Mä en tiedä mitä tää on. Gaia. Ei tää. Nyt sä voit ite avata sen lopun. Kirjoja. Oo, mitä siellä on? Oh, Gaia! Presente da avó Eta, pelo jeito. Ah, eu pensei que era brinquedo. Voitko auttaa Miltonia? Não, ele não precisa de ajuda, não. Ajuda pra ver presente, Milton? Ele precisa de ajuda pra comer comida. Oli ja tosi kiva. Oho, tääkin on sulle. Ei tota voidaankin pelaa Miltonin kanssa, jos se tajuu säännöt. Sitten onpas Ettakin saanut joulupukilta. Kiitos joulupukki. Mikä on sun rotsalamppu? Mikä valo toi on? Tá com canuca. Não. Ai jaa. Se video vai? Ó. Äitikin sai. Hieno kortti. Vau! Oh! Oi että! Oi vitsi, sehän oli ihan hyvä se villapukki. Eu pensei que era PlayStation. Presente pros pais, né? Não é pras crianças. Täällä on. Oho! Mikä siellä on? Katsotaan, tässä lukee. Hyvää joulua Miltonille ja Gaialle se joulupukki. Oh! Älä revi nyt. Oho. No, ei. Olha, filho! Oho! Olha, Gaia! Toivo, että tää muuten luki siinä kirjeessä. Mikä siinä? Olha, Gaia! Se on saanut sen kirjeen. Tosi hieno. Muistatko sä sen joulupukin kirjeen? Mikä siellä on? Haluisit sä Gaia kanssa? Ah, filho, você machucou ela. Autatko sä Gaiaa?